Olen Heikki Nuoranne, Multian Saha Oy:n toimitusjohtaja. Me ollaan tehty yhteistyötä paikallisen energiayhtiön kanssa vuosikymmeniä. Ja se on tosi tärkeää meille, että tässä saadaan tässä paikallisen toimijan kanssa yhteistyötä tehdä. Meillä on yhteistyötä molemmin puoli. Me ostetaan heiltä palveluita, he ostaa meiltä palveluita. Se yhteistyö on ollut hyvää ja pitkäjänteistä. Suurin energian käyttökohde on sahatavaran kuivaus. Toki sitten nämä tuotantolaitteet, koneet, mitä tässä meillä pyörii, ne käyttää koko ajan sekä sähköä että lämpöä. Eli meillä kuluu energiaa aika paljon tuossa koko prosessissa. Meidän energia kumpuaa ennen kaikkea metsästä montaakin kautta. Tämä paikallinen vihreä kulta, mitä tässä keskisuomalaisissa metsissä kasvaa, niin se on hirmu tärkeää meille ja se on kunnia-asia, että me voidaan sitä jalostaa tässä eteenpäin. Se kaikki puu, mikä meille tässä tulee, niin hyödynnetään tässä meidän omalla tontilla. Jos ei siitä tule sahatavaraa, niin siitä tulee kaukolämpöä, siitä tulee lähienergiaa. Mä koen, että se on todella hyvin jalostettu ja hyödynnetty tämä meidän oma raaka-aine ja sieltä se meidän energia tulee metsästä.